Zero Wastein toiminnanohjausjärjestelmä tukee meidän liiketoimintaa sen helppoudella. Hei, olen Laura Punkaharjun Kuljetusmuhonen Oy:stä. Yrityksemme on 46 vuotta vanha perheyritys, joka on erikoistunut ympäristöhuollon kuljetuksiin ja materiaalien kierrättämiseen. Me käytetään Zero Wastea yrityksen toiminnan ohjaukseen, laskutusaineiston luomiseen ja raportointiin. Meidän lähtötilanne ennen Zero Wastea oli se, että meillä oli liikaa paperilla asioita ja tuntui, että osa jäi laskuttamatta. Nyt ei ole enää sitä ongelmaa. Me valittiin Zero Waste sen takia, että sen ajojärjestely helpottaa meidän toimintaa ja sen käyttö on paikasta riippumatonta. Että nyt kun paperit on poissa, niin laskutusta voi tehdä ihan missä vaan. Konkreettisia hyötyjä meidän toiminnalle on ollut, että ajojärjestely on todella helppoa ja ohjelmiston käyttö on paikka riippumatonta. Käyttöönotto sujui tosi hyvin. Meidän kuljettajat oppi tosi nopeasti käyttämään tuota ohjelmistoa ja saatiin paljon apua ja tukea alussa. Ja asiakaspalvelu kyllä on ylittänyt odotukset, että aina ollaan saatu nopeasti apua, jos sitä on tarvittu. Suosittelen Zero Wastea helpottamaan liiketoimintaa.